Moikka ja ihanaa joulukuun toista viikkoa. Joo, mä en ihan edelleenkään osaa sanoa, että koska nämä tulee sitten tosissaan julki nämä videot, että missä järjestyksessä mä nämä sitten tulen. Oletan, että nyt ollaan menossa joulukuun toisessa viikossa. Ja lisää paketteja on lähtenyt Suomeen. Mä aloin neulomaan villasukkia. Mulla on isot seiskaveikkavarastot vielä ja mä päätin neulasta mun isälle tämmöset ihan perusvertsat. Mä en osaa sanoa, onko ne niinku lyhennetyillä kerroksilla tehty tää kantapää, mikä tää on tämmönen. Ja sit tässä on tämmönen kaksi oikein kaksi nurin ressori täällä ylhäällä. Ja sit tässä tulee tämmönen pappa sukka mallinen kuvio, eli kolme oikein yksi nurin, kolme oikein yksi nurin. Sitä kantapää tosissaan on vahvistettu kantapää. Sitten täällä on tämmösiä lyhennettyjä kerroksia. Mut mä en tiedä näitten kantapäitten nimiä. Mä en pysy niissä oikein perässä. Ja sitten tämmöset kavennukset varpaisiin ja sitten mä silmukoin ton kärjen. Tämmöset. Nää on ehkä semmoset 4. Katsotaas nää. 4. Neljä kolmoset ehkä. Olisiko ne sen kolmoset? Katsotaan. Toivottavasti ne mahtuu. Mutta semmoset tein. Sitten mä tässä tuli ilmi, että mun veljen perhe on ostanut kaikki villasukkansa aina. Mä oon kuvitellut, että siellä tavallaan sieltä toiselta puolelta jotenkin vaikuttaa semmoisilta, että ne osais neulois ja tekis. Mutta ilmeisesti ei, he on ostanut kaikki villasukat. Niin nyt mä sitten neuloin heidänkin perheelle. Eli mun veli sai tällä samalla tyylillä, pienellä. Tää on kyllä ihan, tää on nyt tämmönen peruskantapää, mitä seiskaveikan siinä vyötteessä sanotaan. Mutta muuten ihan sama, kaksi oikein, kaksi nurin resoori. Samanlainen tämmönen. Mä oon nyt itse ihastunut tämmöiseen pieneen joustimeen tässä sukassa, että se vähän pitää sitä sit paremmin paikallaan. Sitä kantapää on tosissaan tämmönen ihan peruspertsa. Ja näköjään täällä en oo silmukoinut yhtään mitä on. Olisiko tämän nauhakavennuksen sitten tehnyt tänne varpaisiin? Ja nämä koot mä ihan kysyin, eli näitten pitäisi heille mahtua. Ja nämä on nyt päätelty, eli noin kaksi parisukkaa on valmiita pakettiin. Sitten mä neuloin hänen avovaimolleen samalla tyylillä, samalla kaavalla tämmöiset sukat. Mutta päätin, että vähän lisää väriä, että erottavat, kun noi oli sinne. 2, 4, 3 noisukat, niin nämä on sitten 40, 41 tämmöset. Joo, en ole siis tosissaan silittänyt enkä mitään. Näitä en ole siis vielä edes päätellyt. Näille pitää tehdä jotain. Ja sitten heidän lapselleen neuloin tällaiset. Tai pitkätossusukat, eri parisukat. Näihin mä tein yksi oikein yksi nurin resorin, mutta muuten tommonen samanlainen, kun mä ajattelin, että se pysyisi paremmin jalassa. Toki mä mietin myös sitä, että olisiko lapsella kivempi, että olisi sileä sukka, ettei tulisi noita. Se tuntuisi ihan toisellakin puolella sileältä, mutta en sitten sen enempää tätä asiaa pohdiskellut, vaan neulasin tällä sitten.
katsotaan, mitä mieltä he on tämmöisistä eri parisukista vai saanko palautetta. Ei koskaan tiedä. Mutta harmaata lankaa varmasti saa lisää, jos se sattuu loppumaan kesken. Ja punaista mulla on vielä varastossa. He sit saa oikeankin kokoiset sukat. Tai siis sama pari olevat sukat, jos he haluaa. Mutta joo, tämmöiset villasukat mä oon neulannut. Enkä mä sit oikeastaan muita villasukkia ookaan nyt neulannut, mutta tässä on ihan hyvä, että jos mä laskisin nääkin mukaan mun sukkalaatikkoon, niin mä olisin jo puolessa välissä, että tää jouluun valmistautuminen sai ihan hyvän loppuspurtin siihen. Ja joulukuussa nyt mulla on yhdet sukat tulossa. Mä tiedän, että mä neulan joulukuussa sukat. Yhdet ainakin. Joo, eli mä kuvaan tätä nyt vähän etukäteen. Vielä ei ole joulukuu, mutta mun pitää saada noi Suomeen lähtevät paketit matkaan jo hyvissä ajoin, että ne varmasti ehtii perille ja löytävät oikean osoitteeseen. Mutta toivottavasti sulla on siellä ihana joulutunnelma jo päällä ja toivottavasti stressi pysyy vielä kaukana. En mä tiedä, onko ihmisillä nykyään mitään joulustressejä vai onko kaikki vaan ihan tyyniä. Mutta joo, mä toivon, että sä voit hyvin ja että ehdit istua ja tehdä vähän käsitöitä ja nauttia tunnelmasta. Moikka!